Valokuituverkon rakentaminen etenee tyypillisesti katu kerrallaan. Kun koneet lähestyvät kotiasi, asentajamme ottavat sinun yhteyttä ja sopivat kanssasi sopivan ajankohdan, jolloin kaivuutyöt hoidetaan. Ennen kauhan iskemistä maahan varmistetaan vielä, ettei kaivuuran kohdalla kulje sähkökaapeleita. Kannattaa selvittää etukäteen, onko tontilla valmiita putkituksia, sillä niitä voidaan hyödyntää valokuidun tuomisessa ja näin minimoida kaivuujälkiä pihalla. Reitti valokuidulle kaivetaan asiakkaan ja suunnittelijan yhdessä tehdyn suunnitelman mukaisesti. Tyypillisesti kaivaminen tehdään pienellä kaivinkoneella niin pitkälle kuin voidaan. Voit päättää itse, haluatko olla paikalla, kun tonttisi kaivuutyöt tehdään. Paikalla olemisessa on se etu, että voit käydä kaivuujäljet kaivajan kanssa heti läpi työn valmistuttua. Valokuitukaapelin sijainti tontilla kannattaa dokumentoida tarkasti, esimerkiksi valokuvaamalla. Siltä varalta, että joudut myöhemmin tekemään alueella muita kaivuutöitä. Kaivamme kapean uran tonttisi reunalta talon seinustalle, jonka pohjalle asennamme putken valokuitua varten. Jos koneella ei päästä riittävän lähelle, kaivetaan loput reitistä käsin lapiolla. Lopuksi reitti valokuidulle on kaivettu, täytämme uran ja siistimme kaivuujäljet konetyönä. Asiakas itse vastaa pihan lopullisesta vihertöistä, kuten nurmetuksesta. Rakentamisen aikana sinua auttaa asiakaspalvelumme, joka on apunasi kaikissa valokuidun rakentamiseen, asennukseen ja aikatauluihin liittyvissä asioissa.